Moro ihmiset, neukkuhan se tässä. Näin tähän alkuun kerrottako vähän uusista ohjelmaformaateistani. Katsastusohjelmassa käydään läpi ensi fiiliksiä jostain pelistä. Tämä ei ole arvostelu, vaan lähinnä kurkistus itse peliin, ja samalla kerron mitä mieltä olen siitä ja avaan fiiliksiä. Neukku Extra-kanava on ikään kuin leikkaamon lattia-editointipöydältä, ja tänne tulee sekalaista materiaalia, mitä suinkin vain kykenen teille suoltamaan. It's kind of pathetic, you get all erratic about dirty dishes congesting the sink. I'm tired of your bothers, remember our fathers that dwelled in a world filled with rubbish and stink. But when all hope was lost, someone raised from the dust. He was handsome and cunning, his haircut had style, courage was shining in his eyes as he said, screw you guys, mind your own business, I'm off now, goodbye. Huzzah, he's off now, goodbye. Deponia on perusvarma point-and-click-painotteinen peli. Niin kuin varmasti tiedätte, rakastan hyviä hiiren naksuttelupelejä. Kyseinen peli, sarja, josta oli muistaakseni ilmestynyt jo 3 peliä. Sarjan ensimmäinen osa tarttui haaviin, kun peli oli tarjouksessa Steamissa vain 99 senttiä. Pelin päähahmona toimii Rufus-niminen nuorukainen, joka on lopeen kyllästynyt elämäänsä suuressa Deponia-nimisessä kaatopaikkakaupungissa. Hey, Wenzel. Jo useiden epäonnistuneiden pakosuunnitelmien jälkeen Rufus päättää yrittää vielä yhden ja viimeisen kerran. No, vituuksiaan se menee, ja mustalla huumorilla maustettu seikkailu on valmis alkamaan. Ihan aluksi tykkään pelin visuaalisesta ilmeestä. Se on yksityiskohtainen, värikäs, yksinkertainen ja sarjakuvamainen. Ääninäyttely on sekin toteutettu erittäin hyvin, mikä on tärkeä valttikortti puhepainotteisissa peleissä. Peli alkaa tutoriaalin säestämänä, ja peli opettaa kirjaimellisesti melkein kädestä pitäen, miten aparaattia pelataan. Pelin huumori osuu omaan makuhermooni täysillä. Huomasin toistuvasti nauravani ääneen erilaisille sutkautuksille, joita Rufus suustaan päästää. Minä olen aina oikeassa ja suunnitelmissani ei koskaan ole mitään vikaa, vaan teissä on. Juuri oikea asenne pääprotagonistille. Well, maybe I should read the letter. Dear Mr. Yeah. We're happy to inform you, blah, blah, blah. Get to the point, will ya? Unfortunately, the delivery of your screws will be delayed, so please find enclosed a voucher for a pack of rivets. We apologize for any inconvenience this might have caused. Sincerely yours. Just a second. Screws? Jotakuta saattaa varmasti ruveta nyppimään hahmon jatkuva näsäviisastelu, mutta itse olin suumessingillä. Onnistumisen tunteet ovat myös herkässä. Kun vihdoin keksii, mitä tavaraa käyttää mihinkin tai mitä yhdistää toisinsa, on siitä hyvä fiilis lähes käsin kosketeltavissa. Alku saattaa työntää luotaan, jos ei ole seikkailupeliveteraani, sillä tarina alkaa erittäin hitaasti. In that case, you're in the wrong place. This door leads to the mayor's office, and access
is strictly by numbers only. So draw a number or bugger off. Olen pelannut peliä vasta noin 2 tuntia, ja se onnistui silti imaisemaan mukaansa kertaheitolla. Hauska ja ivallinen huumori toimii, maailma on absurdi, ja myös erilaiset sitaatit ovat läsnä. Jos point and clickerit sattuvat kiinnostamaan, on tämä peli varmasti kokemisen arvoinen. Tässä oli tämänkertainen katsastus tällä kertaa. Neukku kiittää ja kuittaa. Som morjens. I want my heirloom back. Just forget it. Later. Exactly. Hello, Lottie. You again? you again? Is it my turn already? No. Number 62 is still up! Wenzel. Wenzel, exactly! I'll skedaddle. Don't let the door hit you.